Tervetuloa kuuntelemaan sarjan Luetaan yhdessä toista osaa. Tässä videossa luetaan lyhyt teksti ilmaislehdestä sesonkireseptityhteishyvä.fi. Se on Sanna Aution lehden esipuhe. Teksti on lyhyt, mutta siellä on monta mielenkiintoista muotoa. Aloitetaan. Hyvää myös planeetalle. Meitä ohjastetaan syömään terveytemme lisäksi myös ilmaston hyvinvointia ajatellen. Ruokavaliota kutsutaan planetaariseksi. Palataan isovanhempiemme tapoihin ja valitaan lautaselle sesongin antimia. Lisätään kasviksia aterioille, vähennetään hieman punaista lihaa, käytetään maltillisesti eläinkunnan tuotteita. Suositaan kasvirasvoja ja valitaan kuitupitoisia lisukkeita. Tässä lehdessä tarjoamme useita kasvisruokareseptejä, mutta jos ei halua, vegaaniksi ei tarvitse ryhtyä. Pari kasvisruokapäivää viikossa on jo vastuullinen teko niin itselle kuin ilmastolle. Elokuussa suositaan kesäkurpitsaa, suippopaprikaa, parsakaalia, kukkakaalia, pensaspapuja, fenkolia, pensasmustikkaa, rakuunaa, ahventa ja kirjolohta. Nyt katsotaan tarkemmin. Tekstissä on paljon verbien passiivimuotoja. Ohjastetaan on verbin ohjastaa passiivin presensmuoto. Se tarkoittaa, että meille annetaan ohjeita. Kutsutaan on verbin kutsua passiivin presensmuoto. Meitä on partitiiviobjekti. Joku ohjastaa meitä, mutta emme tiedä kuka. Mihin ohjastetaan? Syömään. Tämä on kolmas infinitiivi. Miten ohjastetaan syömään? Ajatellen. Tämä on toisen infinitiivin instruktiivi, eli millä tavalla pitää syödä? Pitää ajatella. No, mitä meidän pitää ajatella? Meidän terveyttämme. Sanan perusmuoto on terveys. Sen lisäksi pitää ajatella ilmaston hyvinvointia. Lause ruokavaliota kutsutaan planetaariseksi alkaa partitiiviobjektista. Tässä on translatiivi rakenne. Jotakin kutsutaan millaiseksi. Planetaariseksi on adjektiivi planetaarinen translatiivissa. Se tarkoittaa, että voimme sanoa, että ruokavalio on planetaarinen, kun valitsemme ruokaa ja samalla ajattelemme ilmastoa. Mennään eteenpäin. Palataan on verbin palata passiivin presensmuoto. Mihin palataan? Tapoihin. Tämä on monikon illatiivin muoto sanasta tapa. Kenen tavat ne ovat? Meidän isovanhempien. Tämä on monikon genetiivi plus omistusliite, isovanhempiemme. Valitaan on verbin valita passiivin presensmuoto. Mitä valitaan? Antimia. Tämä on monikon partitiivi. Sana antimet yleensä on monikossa. Se tarkoittaa esimerkiksi ruokaa, jota luonto antaa meille. Eli valitsemme ruokaa, jota luonto antaa meille tässä sesongissa vuoden ajassa. Lisätään on verbin lisätä passiivin presensmuoto.
Kasviksia on monikon partitiivi sanasta kasvis. Aterioille on taas monikkomuoto. Vähennetään on verbin vähentää passiivin presensmuoto. Hieman tarkoittaa samaa kuin vähän. Käytetään on verbin käyttää passiivin presensmuoto. Maltillisesti tarkoittaa samaa kuin järkevästi, sopivasti. Eläinkunta tarkoittaa eläinten maailmaa, faunaa, kaikki eläimet yhdessä. Tuotteita on sanan tuote monikon partitiivi. Suositaan on verbin suosia passiivin presensmuoto. Suosia tarkoittaa käyttää jotakin mielellään. Kasvirasvoja on monikon partitiivi. Kasvirasvoja ovat esimerkiksi rypsi, auringonkukka ja oliiviöljyt. Kuitupitoisia lisukkeita on myös monikon partitiivi. Lisuke on joku aine, jota me lisäämme ruokaan. Kuitupitoinen ruoka on ruoka, jossa on paljon kuitua. Kuitu on biologinen materiaali, jota ihminen tarvitsee. Se on tärkeää ihmisen terveydelle. Huomaa, kun lause alkaa verbillä passiivissa, se ilmaisee kehotusta, pyyntöä. Useita kasvisruokareseptejä on taas monikon partitiivi. Usea tarkoittaa samaa kuin moni. Toinen sana koostuu kolmesta sanasta: kasvis, ruoka ja resepti. Seuraavassa lauseessa ei ole subjektia. Kuka vaan, jos ei halua, ei tarvitse tulla vegaaniksi. Ryhtyä vegaaniksi ja tulla vegaaniksi on sama. Huomaa sanajärjestys. Ensin sana translatiivissa vegaaniksi, sen jälkeen nesessiiviverbi, ei tarvitse, ja toinen verbi ryhtyä. Pari tarkoittaa noin kaksi. Vastuullinen teko on joku toiminta tai tekemisen tulos, josta olemme vastuussa. Konjunktio, jossa on kaksi sanaa, niin ja kuin, tarkoittaa, että nämä kaksi asiaa ovat yhdessä. Vastuullinen teko vaikuttaa kumpaankin, ihmisiin ja ilmastoon. Voimme myös sanoa, että se vaikuttaa sekä meihin että ilmastoon. Toivottavasti kaikki tuli selväksi, mutta jos jotain jäi epäselväksi, kirjoita kommenttikenttään, niin vastaamme ja selitämme. Muista syödä terveellisesti ja vastuullisesti. Hyvää ruokahalua!